yksi juttu tekee mut onnelliseksi, se on ollut tänä NHL-kautena nyt se, että aina kun aamuisin avannut 2-3-5, niin siellä on ollut enemmän vihreätä kuin viime vuonna. Eli viime kaudella 50 pistettä ei mennyt rikki yhdeltäkään suomalaispelaajalta. Nyt Jussi Jokinen ja Barkov ja Koivu olisi tämän rajapyykin rikkomassa. Barkov ei ihan siellä vielä ole, mutta senkin varmaan tulee tekemään. Ja varmaan positiivisin nimi tällä kaudella on ollut just Jussi Jokinen, että siellä oma pisteennätys jo lähenee. No joo, kyllä. Täytyy myöntää, että kyllähän jo Jussi Jokinen nyt on jo, jos puhun, niin veteraani, että varmaan kymmenkunta vuotta jo pelannut siellä. Ja hieno tason nosto nyt tälle kaudelle kyllä, että niin kuin Jussilta. Ja sitten kumminkaan hän ei pelaa tässä niin paljon Barkovin ja Jaagerin kanssa, vaan hän pelaa niin kuin tässä yksi ketju niin kuin alaspäin, että varmaan sieltäkin niin kuin hyviä pelimaneja löytyy, että en mä sitä sano, mutta on tullut erittäin paljon onnistumiseen, tärkeitä maaleja ja kaikkea muuta, että pelaa tosi hyvää kautta. No, Mikko Koivulta nyt joka kausi ja nyt odotetaan. Loukkaantumiset pikkasen aina päässyt sotkemaan sitä. Ja. No, Barkovi ihan sama juttu. Barkovi varmaan olisi tällä kaudella tehnyt jo lähemmäs 70 pinnaa ilman näitä loukkaantumisia. Että näin mä uskoisin, että kyllä. Niin kuin nyt oli sitten, jos ajatellaan, että jos puhutaan henkilökohtaisista ennätyksistä, niin vaikka kaikki, niin kuin, mihin sä tuut kohta viittaamaan, Mikael Granlund, niin hän teki myös oman henkilökohtaisen ennätyksensä pisteissä niin NHL. Joo, totta kai sekin on hieno juttu. Mä oon vaan erityisen iloinen Jussi Jokisesta, että oliko se edellinen ennätys, se oli kaudella 2009-2010, ja ei varmaan hirveän moni nyt odottanut mitään ihmeitä Jussi Jokisesta ennen tämän kauden alkuun, niin sen takia joo, mutta Jussi Jokinen on semmoinen työmyyrä, että Kala Jokinen. Kyllä. Kun puhutaan, niin hän on kyllä niin, miten hän nyt sanoisi, perfektionisti kuin olla ja saattaa. Hän tutkii vastustajajoukkueen maalivahteja ja tekee kyllä semmoista analyysiä jatkuvalla syötöllä ihan faktaa tietoa. Mutta tosi hienoa, että nämä kaverit niin onnistuu. Sitten jos nyt mennään vielä alaspäin, niin näissä pistepörssissä, niin kyllä täytyy Komarovin nostaa. Joo, ehdottomasti. Että Leo Komarov myös kärsinyt loukkaantumisista vähän liikaakin. Että tälläkin hetkellä on niin loukkaantuneena. Ja siitä yksi, mikä vielä täytyy niin nostaa, niin on Erik Haula. Aivan uskomatonta. Valmentajan vaihdossa on ollut kyllä Minnesota miehille iso asia, että se on nähty. Joo, ja nythän Minnesota on tällä kaudella nyt, jos siellä nyt 5-7 peli per joukkue on jäljellä, niin nythän Minnesota on Colorado 5 pinnaa edellä, ja mun mielestä niillä on 5 peliä molemmilla jäljellä, eli 10 pinnaa jaossa. Voi olla jopa toi pistemäärä riittää, tai sitten voi olla, että yksi voitto noissa peleissä riittää. Mutta otetaan tuohon Granlundiin vielä kiinni yksi mielenkiintoinen tilastohuomio sieltä. Eli Granlundin +/-0 tilasto näyttää -10. Ja sitten katsotaan Erik Haulaa taas, niin se taisi olla +21. Eli aika huomattava ero. Totta kai tämä nyt selittyykin monilla asioilla. Esimerkiksi Granlund nyt on aina hakemassa tasoitusta loppuhetkille ilman maalivahtia, niin tietysti ainakin muistini mukaan, niin jonkin verran tällä, kun oli Suomessa, niin sehän suoraan näkyy tuolla. Mutta joka tapauksessa aika hämmentävä huono tilasto. Mikä tämä voi selittää? No joo, totta kai se plus-miinus tilasto jotain pystyy. Ja jos joku lähtee sitä katsoa ihan tällään niin kuin paperista, että toisella on +21 ja toisella on -10, niin eli 31 maalia niin kuin eroa tuossa, että eihän tämä voi olla mikään hyvä tai jotain, mutta kun monasti nämä maalit, mä en ole nähnyt tietenkään kaikkia missään tapauksessa, mutta
nämä maalit saattaa tulla yhtenä iltana vaikka -4 tai -5. Sä hyppäät vaikka 2 kertaa just jäälle, kun niin helähtää omissa. Eli se kerkeet ottaa 2-3 potkua. Hmm. Sitten niin sulla on hyvä painostus päällä. Pakki laittaa pakki ja kaveri katkaisi ja yksin läpi. Yeah. Se on -3. Lopussa otetaan reppuri pois. Mm. Tyhjiä. -4. Ja sitten otetaan vielä toisen kerran reppuri pois. Sitten olet -5. Eli Kralunilla neuvoo, että ne oikein se aikaa vaihtaa. Ei kun, älä hyppää sinne jäädä. Näytä vaan, että jatka. Ei, siis kyllä sun täytyy niinku olla nähnyt se peli. Mistä nämä miinukset syntyy, että onko ne niin kuin sun mokia, eli sun mies tekee justiin sitä peliä tai sun mies tekee sen maalin. Että ei noita voi niin kuin ihan tuolla, niin kuin vaan niin kuin... Joo, ei tietenkään. Sen takia mä kysyin, että mikä ton selittäisi. Tilastoja katsomalla, mutta on se huolestuttava, ei siitä pääse mihinkään. Sanotaan näin, että se on ensi kaudellakin vielä. Jatkuu vastaavanlainen trendi, niin ehkä sit siinä voisi alkaa ajatella, että onko tässä jotain muutakin, mutta... Ja sitten tässä olisi kiva nähdä sekin, että miten se on kehittynyt vaikka viimeisen 3 kuukauden ajalta. Tai sanotaan, että miten se on kehittynyt vaikka sen jälkeen. Mä luulen, että siinäkin voi olla aika iso ero. Joo, ja kato, kumminkin niin kuin haula pääsee iskiin aika hyvin tuolta niin kuin vähän niin kuin takaviistosta, että... Kotonahan haula varmaan pelaa aika paljon näitä niin kuin... vastustajan ykköskenttiin vastaan. Mutta sitten vieraassa niin se on varmaan semmoista niin kun enemmän pelaa näitä neloskenttiä vastaan. Mm. Ja silloin jos pääsee niin kun iskeen ja no mä en tohon tilastoon juurikaan niin kun perusta niin hirveästi, koska sun pitää olla nähnyt ne pelit. Mm, näin se on. Mutta hei, vielä yksi tämmöinen mukava tilastohuomio. Eli 20 maalia mennyt rikki ja Parkkavilta. Ja sitten siellä on pari miestä vielä. Jokinen, Koivu, Komarovi, jotka sitä hätyyttelee. Saa nähdä, kuinka moni heistä vai pääseekö yksikään yli 20 maalin rajaan. Mutta tämäkin on niinku selkeästi parempi trendi jo. Että alkaa löytyä edes tämän tason maalintekijät. Tietysti tuossa olisi vielä... varaa saada enemmänkin. Joo, otetaan tuo Ovetskin meille ja sitten otetaan futiksi, otetaan tuo se Zlatan. Se olisi kyllä ihan mukavaa. Niin, no, jos vertaa huuhkajien saldoa, niin maaleja tuli ihan hyvin. Niin, no, sanotaan näin, että Zlatan yksin näytikin sellainen maaleja, kun huuhka on tehnyt pitää 6 peliä 0. No se siitä, mutta toi on NHL:ssähän se on niin kuin, se on semmoinen kriteeri aina ollut. Jos sä teet 10 maalia, niin sä oot 10 maalin tekijä, 15 maalia sama. Sitten jos sä teet 20, niin sä oot se 20 maali, 20 goal scorer. Sitten sä teet 30, mutta auta armias, jos sä jäät 19, niin sä teet vaan 19. Hmm. Mutta jos sä teet sen 20, niin sä oot sitten sen 20 maalin mies. Tai ihan sama eteenpäin 29-39. Komarovilla on nyt 19 maalia tätä videoita. Täytyy toivoa, että jää 19 maalin mies. No joo, todella, että jostain kaivaa sen yhden pyyrin sitten sinne niin vielä, että...